Joulu lähestyy, odotukset alkaa kasvaa. Omat, perheen, työporukan. Klassinen maailman valmiiksi ennen lomia kolkuttelee kaikkien takaraivossa. Joulusiivous pitäisi tehdä tai siivoja tilata. Leipoa piparkakkutalot, tilata ne joulukalat. Tosi monta tehtävää asiaa sekä töissä että kotona ja tosi paljon muistettavaa. Vähemmästäkin uuvuttaa. Tässä videossa me käydään läpi 7 minimalistista ajatusta, joilla sä saat sun kodin joulukuntoon tosi helpolla ja vähällä stressillä. Ne viimeiset niistä on itse asiassa aika yllättäviäkin. Käydään heti näidenkin. Ensimmäinen vinkki on listata kaikki mielessä pyörivät asiat. Ja nyt jos jostakusta tuntuu, että voi ei nyt mitään tällaista, niin kyllä kokeile. Tää on semmonen tekniikka ja harjoitus, jolla sä saat sun mielen tyhjennettyä ja välittömästi levollisemman olon itsellesi. Tämä johtuu siitä, että sä ulkoistat ne asiat pois sun mielestä. Ja se on hyvin voimakas harjoitus, joten kokeile tätä. Nimittäin, jos sä jätät ne sinne sun mieleen pyörimään, niin niistä tulee tosi isoja ja jopa stressaavia ja ahdistavia asioita, vaikka ne olisi tyyliin sellaisia, että tilaa joulukalat. Nyt kun sä kirjoitat ne paperille, niin ne muuttuu käsiteltäviksi tehtäviksi. Eli kirjoita siihen kaikki tehtävät, jotka sä muistat nyt just, mitä sun pitäisi tehdä ja mitkä pyörii sun mielessä. Tämä vapauttaa sun mieltä näihin tämän hetken ajankohtaisiin asioihin ja mahdollistaa sen, että sä kuitenkin muistat tehdä nämä asiat, mitkä kolkuttelee siellä joulua varten. Sä voit palata tämän listan ääreen ja kirjoittaa siihen lisää. Mutta listaa siihen nyt, vaikka niitä olisi vain 5 asiaa just tällä hetkellä, niin kirjoita ne nyt siihen. Ja sitten varaa sun kalenterista hetki, jolloin sä aiot käydä näitä oikeasti läpi ja toteuttaa näitä, eli esimerkiksi oikeasti soittaa ja varata ne joulukalat. Tai oikeasti tehdä sen siivouksen, mitä sä toivot ja haluat tehdä. Tämä on todella tärkeä minimalistinen ajatus ja tämä pitää nyt mennä ihan ytimeen asti, jotta sä onnistut sun joulussa. Useimmat ihmiset kamppailee tämän kanssa ihan jatkuvasti. Aloita odotuksista, älä tavaroista. Moni alkaa nimittäin raivata tavaroita ja käydä sitä siivousta läpi ensimmäisenä joulun koettaessa. Tämä on nyt väärä tapa suhtautua jouluun tai mihinkä tahansa juhlaan, vaan ensin käy läpi ne odotukset. Minkälaisia odotuksia minulla on tätä juhlaa kohtaan? Nyt ihan raaan rehellisesti, edes 5 minuutin reflektio saattaa kestää kauemminkin. 5 minuutin reflektio siitä, mitä minä odotan tältä juhlalta. Haluatko sä esimerkiksi nähdä ihmisiä, juhlia muiden ihmisten kanssa, vai haluaisitko sä mieluummin olla vaikka rauhassa ja levätä? Haluaisitko sä semmoista ihanaa joulumusiikkia vai mieluummin semmoista hiljaisuutta? Nämä on nyt tosi tärkeitä asioita. Onko siinä sun tavoitetilassa täysin puhdas koti vai onko se ok, että siellä on vaan semmoinen jouluinen tunnelma? Kun sä saat nämä sun omat odotukset selville, niin sen jälkeen sä lähdet tavoittelemaan sellaista joulua. Perheellisten kannattaa selvittää myös muiden osapuolten odotukset sitä joulua kohtaan, ja jos te olette menossa viettämään joulua jonnekin, niin kyllä kävisin läpi näidenkin ihmisten ajatuksen siitä joulusta, että pitääkö olla ajallaan joulupöydässä, milloin lahjat avataan. Tähän riittää semmoinen tosi pienikin läpikäynti, keskustelu, reflektio, ja se muuttaa ihan kaiken, koska silloin sun odotukset on tavallaan niin kuin laskettu oikealle tasolle tai sä oot nostanut ne itse oikealle tasolle ja sä tiedät, mitä kohti sä pyrit. Äärimmäisen tärkeä harjoitus, varsinkin joulua varten. Sieltä tulee nimittäin muuten ihan älyttömästi riitaa ja semmoista odotuskonfliktia, jos et käy näitä läpi etukäteen. Joulusiivous ei ole suursiivous. Meidän mielelle riittää, että on visuaalisesti rauhallisen näköistä, ei tarvi olla putipuhdasta, ja tällöin meidän stressitaso jo laskee. Eli nyt kun joulu tulee ja jos sulla on kiire ja sulla ei olisi aikaa keskittyä siihen siivoamiseen tai järjestämiseen, tai sä et ehdi ulkoistaa sitä kunnolla, niin keskity strategisesti tärkeisiin alueisiin. Näitä on alueet, joilla vietetään paljon aikaa, esimerkiksi olohuone tai makuuhuone tai keittiö, jossa tehdään paljon ruokaa joulun aikaan. Jos kukaan ei ole tulossa teidän kotiin, ettekä te ole viettämässä kotona joulua, niin silloin sitä joulukotia ei tarvitse välttämättä laittaa ihan tappiin asti siistiksi ennen joulua. Sen siivoamisen ehtii tehdä myös joulun jälkeen. Eli suursiivousta ei ole pakko tehdä ennen joulua, saat tehdä, jos ehdit ja sulla on aikaa ja kykyä siihen. Jos ei ole, työtilanne ei anna myöten, perhetilanne ei anna myöten, se on ihan ok siivota se koti kunnolla sitten myöhemmin. Mutta jos sä haluat sinne semmoisen siistin tunnelman, niin raivaa ne keskeiset strategiset alueet. Eli tässä tapauksessa esimerkiksi olohuone, makuuhuone, keittiö. Keskity niihin, koska ne on ne paikat, missä sä vietät eniten aikaa, mistä sulla tulee eniten aistittua sitä kodin
ympäristöä ja fiilistä. Keskity siinä sun siivoamisessa ja raivaamisessa näihin 3 asiaan, eli näkyvä pinta, kaikki tasot tyhjäksi, käytettävät alueet, eli esimerkiksi vessat, ja jos vieraita tulee, niin vieraiden oleskelualue, ja 3, se, että sä saat tunnelman sinne kotiin kohdilleen, eli muutama strategisesti sijoitettu koriste tai poistettu koristeesine tuo sen joulutunnelman teille. Se riittää tässä kohtaa, jos ei ole aikaa enempää. Kohta 4 on hyvin tärkeää oivaltaa myös, jottei me hukuta semmoiseen runsauteen. Eli kun alat koristella joulukotia, niin sun täytyy ensin siirtää jotain tieltä pois. Joulukoti ei synny siitä, että me tuodaan koristeita toisten koristeiden rinnalle. Mä oon tehnyt tämän virheen tosi monta kertaa, että mä oon koristellut mun kodin lisäämällä asioita, esimerkiksi hyllyille, koristeita hyllyille. Ja silloin se saattaa alkaa oikeasti olemaan liian runsas jo se koti. Tehdään silleen, että poistetaan ensin sieltä jotain, laitetaan ne sinne joulukoristeiden tilalle säilöön kaappiin ja tuodaan vasta sitten joulukoristeet siihen paikalle. Tällöin se koti ei muutu semmoiseksi liian runsaaksi meidän mielellä. Kohta 5 on tilaa vieraille, ei täydellisyyttä. Eli jos teille on tulossa vieraita sinne, niin muista mitä he tulevat teiltä hakemaan. He eivät tule hakemaan sieltä nyt semmoista täydellisyyttä, vaan he tulevat teille todennäköisesti tavatakseen teitä. Eli he haluavat osallistua teidän jouluun. Tällöin asioiden ei tarvitse olla täydellisiä, mutta olisi hyvä, että heillä olisi siellä mukava olla. Keskitytään tässä kohtaa luomaan vieraille sellaiset järkevät olosuhteet, mihin he saa vaikka avata laukkunsa, laitettua vaatteensa, joku paikka, missä oleskella ja kokea olevansa niin kuin kotoisasti teidän kotona. Keskity näihin asioihin, muiden asioiden ei tarvitse olla täydellisiä. Jos he kokee siellä voivansa toimia ja olonsa kotoisaksi, se riittää. Se on ok ja se riittää tässä kohtaa. Kohta 6 on sellainen, minkä moni saa vähän väärin. Kohta 6 on, että joulutunnelma ei synny tavarasta. Joulutunnelma syntyy valosta, rytmistä, ihmisistä, siitä oleskelusta, siitä kokonaiselämyksestä. Meidän ei tarvitse hankkia yhtään tavaraa lisää viettääksemme joulua. Ei yhtään tavaralahjaa, ei yhtään tavarakoristetta, ei yhtään jouluneuletta. Se riittää, mitä meillä on. Toki on mukava hankkia esimerkiksi jouluruokaa ja jotain lahjaksi. Voisiko ne olla vaikka jotain aineetonta lahjakorttia tekemistä yhdessäoloa. Eli sun ei tarvitse nyt mennä hankkimaan mitään tavaraa viettääksesi joulua. Tää on jostain syystä iskostunut meidän takaraivoon aika monella, että olisi hyvä ostaa jotain jouluservettiä tai jotain jouluista astiaa tai koristetta. Ei ole pakko, enkä suosittele tätä, koska ne on siellä sitten sun riesana tammikuusta alkaen. Joulutunnelma syntyy siitä, että sä teet tilaa sinne ihmisille olla ja viettää sitä joulua ja kohdata toistensa kanssa. Kohta 7 on tosi haastava toteuttaa, mutta jos sä onnistut tässä, niin sä saat mahdollisimman pienellä tekemisellä maksimaalisen tuloksen. Kohta 7 on keskity olennaiseen. Mutta kuten huomaat, niin sun aikaisemmat kohdat, mitä sä oot tehnyt tässä listoissa, esimerkiksi määritellyt ne omat odotukset, niin edesauttaa tämän kohdan onnistumista. Jos sä tiedät nyt, mitä sinä odotat joululta, mitä sun perhe odottaa joululta, keskity sen asian luomiseen. Henkilökohtaisesti mä toivon semmoista yhdessäoloaikaa ja jouluelämyksiä, jonka takia mä oon luonut meille mahdollisimman minimalistisen joulun, mikä oikeastaan kasvaa semmoisista yhteisistä elämyksistä. Me ollaan nyt leivottu pipareita ja koristeltu kuusta ja tehty tällaisia jouluisia asioita perheen kesken. Ja näistä rakentuu meidän hyvä joulu. Se ei synny niistä tavaroista tai mistään materiasta, vaan tällaista yhteisistä hetkistä ja yhdessä tekemisestä. Jos sä haluat katsoa seuraavaksi, mitä mä en aio tehdä tänä jouluna, niin katso tää seuraava video. Tykkää videosta, laita jakoon, jos jollekulle olisi hyötyä näistä vinkkeistä.